Hyvää iltaa katsojat. Minä olen Ossi ja tämä on Ossin leffa-arkistot. Ja tämä on Top 31 kauhuelokuvan suositukset. Viimeksi käsittelimme sijaa 29. Pääsimme vihdoinkin sinne kultaiselle 80-luvulle, mitä kauhuelokuviin tulee. Mutta nyt palataan jälleen 70-luvulle, itse asiassa 75-vuoteen, ja Italiaan. Italian ehkä suosituin kauhuelokuvaohjaaja Dario Argento tarjoaa meille elokuvan nimeltä Verenpunainen kauhu, joka myös tunnetaan nimillä Deep Red tai Profondo Rosso. Mutta löytyy tässä tällainen Director's Cut, et Export Cut, uudelleen restauroituna. Tämä on semmoista hyvin klassista kialloa, eli murhamysteeri, jota sitten elokuvan päähenkilö joutuu selvittämään. Ja sanotaan, että näissä elokuvissa, kiallo-elokuvissa, pitää olla se murhamysteeri, ja murhien pitää olla graafisia, eikä mitään off-screen murhia, eli sellaisia, joita tapahtuu kameran ulkopuolella. Pakko sanoa sen verran tästä elokuvasta, että no, riippuen mikä DVD-versio sitten onkaan tai VHS, niin ääniraita saattaa olla hieman kyseenalainen, koska näissä italialaisissa kauhuleffoissa oli hyvinkin tyypillistä se, että näissä oli saksalaisia, italialaisia, yhdysvaltalaisia tai isobritannialaisia näyttelijöitä, jotka useasti kuvausvaiheessa saattavat puhua kaikki omia kieliään sekaisin, jonka jälkeen elokuva sitten dupattiin aina, no, sille kielelle, missä maassa sitä sitten silloinkaan, milloin esitettiinkään. Ainakin tässä versiossa, mikä minulla on, tai ainakin tuossa yli 2-tuntisessa versiossa, se ääniraita on sekä italiaa että englantia. Eli hahmot puhuvat välillä italiaa ja välillä englantia. Ja hyppivät edes takaisin. Mikä on hyvin hämmentävää. Mutta täytyy sanoa, että se ei näissä italialaisissa kauhuleffoissa ole mitään uutta. Tämä elokuva kuitenkaan ei ole Dario Argenton parhaita. Ainakaan minun mielestäni. Kuten tulette sitten myöhemmin listalla huomaamaan, että tältä italialaiselta kauhuveijarilta löytyy vielä paljon parempiakin elokuvia.